tässä Turun poikitten kanssa ja nyt me tehdään semmoinen haastattelu, että me puhutaan vaan turkkua eli teidän äidinkieltä. Ja ihan ensimmäiseksi mä halusin kysyä, että mahdatko te olla sitä mieltä, että pitäisikö meidän tekstittää tämä? Mitä te luulette, että ymmärtääkö noin muut? Kuka leikkaa? No kyllä se varmaan tarvii tekstittää, että todennäköisesti jonkunnäköistä ongelmaa on poika saada tästä yhtään mitään selvää. No kummas teillä on ollut tää? No kyllä tää on mun mielestä ainakin tosi kiva, että mä en tiedä. Tätähän on koko kausi odotettu ja tästä ei nyt ollut. No onko teillä mitä semmosia ongelmia ollut, että noi muut ei ymmärrä teidän kieltä, kun te tässä Turku puhutte? No välillä on ollut sellaista, että ei porilaiset tai stadilaiset tahdo ymmärtää. No onko teillä jotain semmosia niinku sanoin, mitä on tullut ongelmia. Et esimerkiksi mä ajattelin, että jos te selittäisitte tuon silppaamisen, että jos teillä treeneissä tulee esimerkiksi semmoinen, että pitää silpata, niin miten te sitten selittäisitte noin muille sen? Silloin kiivetään pystyy, se on, mikä se nyt on? Köyttä ylöspäin, kun silppaa tästä. Se on vaikeaa. No kun te olette Turusta, tai sitten Nousiaisista, niin kuin joku tässä. Tai Paimiosta. Niin osaatko te ruotsia? Mä en kyllä osaa yhtään ruotsia. Ei tai siis osaa mennä yhtään jotain samaa biiloa niin semmoinen kuin jännittyy. ei mikään vahvuus. No jos teidän tarvittis osaa nyt peliaika, jotta ruotsiksi sanon on ruottalaisen, niin onnistuisiko semmoinen? Kyllä sen verran sanavarasta löytyy. Pystyy sanoa. No ketäs teillä olisi sitten semmoinen lempi turkkulainen, että olisiko Matti ja Teppo ja Seppo ja Lola ja Robini tai oliko joku muu? Lempi turkulainen, eikö ei kukaan tykkää toisista turkulaisista. Mut, en mä tiedä. Mut Ressu turkulainen. Niin, Ressu. Ressu on kyllä semmoinen. Ressu on ihan kova. Mikä on hyvä musiikki, että mitä muuta hyvä sinne varmasti olekaan, mutta musiikki on näin. No mikä tekee turkkulaisista niin paljon erinomaisia? Kyllä se oli vitsit. Ne vitsit, mitä ketään muu ei älyy. Niin. Se on. Turkulaiset repeää näin kanoa, kun toinen turkulainen niin. Vitsin. Kyllä se on se huumori tai jotain. Niin. Se huumori tai mitä muuta on. Mulla on vähän idea muuta. No, olisiko joku semmoinen asia, että minkä takia kaikki te pitäisi tulla Turkkuun? Jokilaivat. Siis niinku jokilaivat. Ihan ehdoton. Hieno kesäkaupunki. Sinne vaan. Tämmösiä me tässä nyt poikitten kanssa juteltiin ja jos teille jotta kysymyksiä tuli, niin sit voi mennä tuonne Leijonien Twitteriin kysymään. Kiitos. Kiitos. Kiitos.